Retkikirves. Tämähän ei ole mikään pakollinen varuste tuolla korvessa kulkeessa, mutta onhan se kiva pilikkua klapeja tai sitten jos tarvii jotain isompaa suojaa rakentaa. Voihan sitä vaikka valurata pannua kuljettaa mukana, itsepähän se joutuu kantamaan. Eli Fiskarssin Norden N7. Tämä on Suomessa valmistettu ja pohjoisen kirveen valmistusperinteitä kunnioittaa. Lähdetään aukaisemaan. Ai. On kyllä freshin näköinen. Tässäkin terä on pinnotettua hiiliterästä, joten se vähentää kitkaa ja estää ruostumista. Tässä on valukuori, niin se pitää tämän kirveen pään kiinni, niin ei lähde sitten kesken metaakaan irti. Otetaanpa tämä suoja pois. On tosi laadukkaan oloinen kirves ja tämähän painaa sen noin kilon verran. Ihan näpäkkä ja mukava kuljettaa mukana. Varsi on valmistettu hikkoripuusta, joka tunnetaan sen vahvuudesta ja sitten tää on vielä rumpulakattu, niin sit se suojaa hyvin tätä puuta. Sitten täällä paketissahan oli myös mukana terotin. Tästä nyt en osaa sanoa, onko tää sitten hyvä vai huono, sanokaa te. Mutta joo, tällä pystyy terottaa kirvestä ja sitten tässä kun painaa, niin pystyy myös terottaa puukkoa. Tätä löytyy 3 eri koossa, eli tää on N7, sitten löytyy N10 ja N12 ja koko sitten aina kasvaa ja paino myös sitä myöten. 25 vuoden takkuu. Tämähän on siis täydellinen retkeilykirves.